Hyvät liholiitto, lihavaliitto, hyvät lihaliiton kuuntelijat, tervetuloa kuuntelemaan Legion Gymin podcastia. Tänään itse asiassa me viime kerralla edes esittäydytty, eli mun nimi on Jani Hukkanen ja mun kanssa täällä Sairion Sami. Tänään puhutaan safkasta, eli ruuasta, ja ajateltiin pitää tämän podcastin aihe rajattuna ihan perusjampan ruokailuihin, ketkä haluaa vähän pudottaa painoa tai muutenkin kehittyä salilla niin kuin harrastajatasolla, että ei puhuta vielä niin kuin edistyneemmästä tai niin, että kisattaisi tai niin kuin oikeasti tavoitteellisesti podattaisi tai niin kuin kiristeltäisi itsensä tosi kovan kondiksen, koska se on taas puheenaihe erikseen, että sehän vaatii, niin kuin kaikki tietää, niin huomattavasti enemmän sitten panostusta, laskemista ja muuta ja tällaista. Ja sitten se on paljon yksilöllisempää heti niin, kanssa. Sitten ei voida puhua kauheasti silleen, että mentäisiin niin kuin jossain raameissa, vaan niin kuin, sitten täytyy ottaa yksilöitä niin paljon huomioon, että millainen kondis on, millainen lähtötilanne on, kauan on tehty, mitkä jutut on toiminut, koska kukaan aloittelija ei hyppää heti kuitenkaan kisadietille tai minnekään, vaan siellä on kuitenkin sitä taustaa ja vähän tietää, että tuommoinen systeemi toimii ja tuommoinen ei toimi. Ja on yleensä noin, kun sitten kiristellään oikeasti niin kun rasvat tosi alhaisiksi, niin kyllähän se niin kun ero ihan hirveästi, just niin kuin mä sanoin siinä panostuksessa, että kun sit pitää alkaa oikeasti jo laskea, syödä riittävän proteiinia, hiilaria, rasvaa, kyllä, oli sitten kehityskausi tai sitten dietti. Mutta tälle alkuun lyhyesti sanottuna, niin jos ihan vaan kuuntelija siellä niin kuin harrastelee ja haluaa, sulla on niin kuin selkeästi niin kuin ylimääräistä ja sitten on varaa ottaa pois tai olet juuri aloittanut salilla käynyt, olet vähän nuorempi tai asut kotona, että se panostus ei ole mikään 110 pinnaa, vaan sanotaan 60-70 pinnaa, että se on niin kuin ihan harrastustasolla. Niin, ja se on ihan terve semmoinen prosentti tavallaan siihen panostukseenkin, että sitten sinne jää niin kuin aikaa vähän muullekin. Joo, siis koska jos puhutaan vaikka, että on nuori opiskelija, niin siellä kuitenkaan ei kannata unohtaa niitä frendejä ja kaikkea sitä. Niin kuin, kannattaa elää kuitenkin se nuoruus kanssa, että mä tietenkään sanon, että on pakko dokaa joka viikonloppu. Ei. Että se voi niin kuin elää terveellisesti, mutta jos aletaan vaikka 15-kesäisestä elää semmoista podimunkkielämää, että maataan himassa vaakatasossa ja syödään vaan kanaanriisiä ja reenataan, that's it. Niin se ei välttämättä kannassa ja sitä voi kaduttaa sitten niin kuin nuorempana kuin sitten vanhempana. Niin, kun sitä kuitenkin kerkee tekee ihan älyttömän pitkään kuin loppuelämä, niin se on fiksu ottaa silleen portaittain, että jos siitä alkaa kiinnostumaan, kyllä, niin sitten ja sitten ennen kaikkea se into pysyy siinä, että sitten jos se alusta asti alkaa, niin 10 vuottakin kun tekee tuolle, se voi alkaa maistua vähän puulta, että se on hyvä, että sinne mennään niin kuin asteittain, niin kuin, että panostetaan nyt vähän enemmän taas tohon ja tonne ja tonne. Kyllä. Pysyy se into siinä. Ehkä mitä isoin asia, kun tuossa itse asiassa me puhuttiin Samin kanssa tässä yksi päivä, että kun puhutaan sellaisista ihmisistä, kellä on sitä ylipainoa enemmän tai aloittaa käymään salilla, haluaisi, niin kuin mä sanoin, että kesäkondikseen, vaan puhutaan niin kuin elämäntapamuutoksesta, niin sellainen isoin mun mielestä, niin kuin, tai mua häiritsevä tekijä, mitä näkee ihan joka paikassa, just tää kesäksi kuntoon. Joo. Vittu, se on, niin kuin oikeasti ärsyttää, että sellainen, että aloitetaan dietti, ja yleensä se on niin kuin tosi pienillä kaloreilla, sulla on tietty lista, mitä saat syödä. Kyllä. Sä pudotat se 10 kiloa, ja sit sä oot kesän niin kuin hyvässä kondiksessa, mut sä et enää syö samalla tavalla. Sit sanotaan, että vuoden päästä, niin sulla on se sama paino, mistä sä lähit, ja sit sä teet sama prosessi uudestaan. Kyllä, kuuluisa jojoilu. Niin, kuuluisa jojoilu, ja se on pitkässä kaavassa sitten tosi huono kroppalle. Ihan sama, niin kuin vaikka jos sä kisaat joka vuosi, niin sama juttuhan niin kuin siinä tulee, että jojoilu. Sen takia esimerkiksi kisajien näkökulmasta olisi fiksumpi taas pysyä kondiksessa koko ajan, että jos sä haluat kisata niin kuin vaikka joka vuosi, niin just se, että sä et pulkkaisi mitään 20 kiloa läskiä siihen turhaan, kun se on kaikki poltettava sitten veke. Joo, niin sitten tulee se kauhean jojoilu ja epäterveellisyys tavallaan sitä kautta jo siihen. Mutta sitten jos pysytään edes jonkunnäköisessä hyvässä kunnossa, ollaan sen verran plussakaloreille, että kehitytään, niin ei se haittaa mitään, että siellä pysyy ne läskit pois. Just näin. Et mitä mä oon muutamia tässä autoilla ja sä oot autoillut itse asiassa enemmän, niin huomannut omalla kohdalla, että kun ihmisillä on se näkemys siinä, että pyydetään, että tee mulle treeniohjelma ja
ruokaohjelma. Mm. Mä oon sanonut silleen, että onko sä nyt ihan varma? Onko sä ihan valmis tähän? Mitä sä tarkoitat? Mä oon, no mä en kerro siitä enempää, mutta tota, että mä en tee sulle. Mm. Sitten on silleen, että mitähä? No tehdään näin eka, että laitat mulle niin kuin viikon about, 4 päivää tai viikolta, niin mitä sä syöt? Niin jokainen on tullut sanomaan sen jälkeen, ennen kuin ne laittaa sen listan mulle, ne tulee sanomaan, että hei nyt tota, vähän nolottaa, että kuinka paljon paskaa sitä tulee syötyä. Et pelkästään se, että ne ymmärtää, että kuinka paljon paskaa ne syöt. Mm. Voi olla, että siellä on aamupalaksi kuin kahvi, sitten lounaksi käydään kebabilla, välipalaksi joku munariisipaste ja joo, ja sitten iltapalaksi tota, joku pizzamättö ja karkki. Kyllä. Sitten sanotaan, että en mä syö paljon määrällisesti, mutta sinne kalorit, niin sitten ihmetellään, kun tulee painoja. Sitten keksitään näitä tekosyitä, että mun aineenvaihdunta ei toimi. Sillä, että no sä syöt vaan vitusti liikaa. Kyllä, ja ihan väärin tavallaan makroja. Joo. Koska tuostakin nopeasti lihapasteja, tai sulla on nopeasti ainoa, mistä saat nyt proteiinia käytännössä yhtään. Niin. Pizzasta ehkä vähän. Niin, ja kebussakin no joo, puolet no rasvaa. Niin tota, joo. Mutta tavallaan aika hiilari rasvavoittoinenhan tuo on, että jos ajatellaan niin kuin ihan vaan semmoista yleistä jaksamistakin, johan tuo aika niin kuin huonolla mallilla. On, että kun, jos miettii ihan, niin ihan liikunnan kannalta. Jos puhutaan ihan fiiliksestä, kun serotoniini niin, tota, kehittyy vaan suoliston kautta. Mm. Jos sä syöt tällainen nyrkkisääntö, jos sä syöt paskaa, niin se, sun olo on paska. Käytännössä kyllä. Niin. Ja monesti sä näytätkin sitten siinä. Niin, niin nimenomaan, että vähän niin kuin nestettä joka paikassa kyllä. Ja vähän silmäpussia ja näin. Niin tota, huomannut, että kaikista, että sellainen portaittainen muutos, että jos siellä on tiekkö, että sä syöt välipalaksi 2 leipää, missä on jotain ritarijuustoa 60% ja voit siihen päälle ja ei mitään muuta, niin sitten, että hei, tota, että vaihdapa se juusto johonkin vaikka kevyempään, tai onko se miettinyt vaikka levitteen käyttämistä siinä, niin, kyllä. Ja sitten joku rahka kylkee, että tykkääkö se levitteestä? No on ne kyllä, itse asiassa hän tykkää. Niin, no miksi et syö sitä? Kyllä. Niin kuin ihan. Ja mähän käytän itse tuota monesti tuota samaa justiin, että jos on, jo, toki sitten mulle monesti tulee tietysti asiakkaat, jotka on jo pitkään reenannut ja heistä näkee, niin kuin, että he nyt tietää vähän niin kuin ravintopuolella ja kaikki on sillä lailla, että lähdetään vaan niin kuin modaa sitä sitten eteenpäin ja hänelle sopivammaksi. Mutta jos on ollut ihan joku vasta-alkaja, niitäkin on kuitenkin tosi paljon. Mä teen saman kanssa, että pistän niin kuin ruokapäiväkirja, varsinkin jos on laihdutusprojekti, että mitä sä syöt. Sitten se monesti huomaa just, että tämä on niin kuin semmoinen, että jos mä nyt teen vaan kokonaan uuden ruokavalio semmoisen, mitä moni podari noudattaa ja näin poispäin. Lyön sä sille eteen, niin se on 1-2 jaksaa sitä noudattaa ja sitten se mielenkiinto loppuu. Eli siellä pitää lähteä just siitä, että katsotaan, että okei, tuolla on nyt välipalalla 2 munkkia ja mottikahvi. No mottikahvia saa olla, mutta otetaan ne munkit vege ja laitetaan vaikka sinne pähkinöitä, banaani, rahka. Tuolle lähdetään ihan pienin askelin, just niin kuin sä sanoit, että pala palalta. Ja sitten kun se on se hallussa, sitten lähdetään katsoa taas, että hei, tuonne ruoalle voisi ottaa vähän protskua lisää, otetaan vähän nyt tuota makaronia vaikka alaspäin ja vaihdetaan tuo pizza tonne. Ja joo, just näin. Sitten pikkuhiljaa omaksuu se, ja sitten kun se ruokavalio alkaa näyttää kokonaisuudessa, että nythän tämä on aika hyvän näköinen, niin sitten me voidaan rupea tekemään siitä niin kuin taas eteenpäin. Että ja se että kun helposti otetaan vaan ihan vitusti pois kaikkea, kyllä. Mutta sitten ei nähdä, että mitä voisi syödä enemmän, että onko jotain kasviksia, mitkä ei ole pahoja, niin. Että sä pystyt syömään niitä, koska ihan niinkin yksinkertainen vinkki, että ennen safkaa juot isolasillisen vettä ja vedät jotain kasviksia, mistä sä dikkaat tai voit syödä. Sitten sä vasta syöt, niin kyllä. Silloin sä syöt vähemmän esimerkiksi. Ja ihan yleisesti, että jos sä haluat kehittyä salilla. Itse asiassa tästä tuli mieleen mun serkku, 12 vai 11-vuotias jäbä, kysyi multa, että nyt hän, niin kuin, hän haluaa alkaa käymään salilla, että jos mä voisin auttaa häntä tekemään ruokaohjelmaa ja tota, treeniohjelmaa. Mä katsoin, että et sä tarvi. Et sä tarvi. Sitten on silleen, mitä sä tarkoitat, että kyllähän niin kuin pitää niin kuin riisiä ja niin kuin kanaa syödä. Ei, että kun sä oot 12, kyllä. Sä asut himassa, niin jos sä syöt niin kun säännöllisesti peruskotisafkaa, ellei sä oot tiekkä vaan jotain mac and cheesea, niin totta kai. Niin se voi ottaa jotain niin kun raajuustoa siihen päälle. Mm. Käytännössä jos sä saat riittävästi proteiinia, se on yllättävän, siis yllättävän vähän kuitenkin. On. Niin kun, ja varsinkin niin jos on, puhutaan niin aloittelijasta, kelle ei ole mitään isoa lihasmassaa. Niin, edes, niin käytännössä jos sä vaan syöt niin kun kotisafkaa säännöllisesti, ja kun sä treenaat, niin siinä tulee kehitystä. Mäkin sanoin hänelle, että ei sun tarvitse käydä salilla.
Että siinä menee niin kuin monesti nuoruusaika, että jos sä teet jotain niin kuin urheilua, että sä teet himasleukoja, sä käyt vähän nekkailemaan tuossa niin kuin nyrkkeilyä, että sä teet jotain, niin sehän luo sen lihasmassa perustan. Kyllä, kyllä. Koska jos sä vaan aloitat käymään niin kuin minä tein, että sä alat vaan käymään 12-vuotiaasta asti podaamassa, niin sitten siihen tulee niin kuin lihas epätasapaino ihan hirveästi. Sä teet hauis penkkiä, sit sä oot vähän silleen ja siitähän kyyrissä. Joo, niin nimenomaan siitä lähdetään. Siinä 18-vuotiaana alkaa sitten kuulee niin kuin huhua jostain jalkajäneestä, että mitä ne oikeastaan laitetaan koklettelee, että onko tämmöisiä. Joo, ja sitten yleensä... Aina on noi laitteet, sitä varten ne on, että mä oon aina tehnyt ihan muita jotain. Ja sitten taas sanotaan joku selkä, niin sitä ei välttämättä treenata. Et se on niillä hyvä, kellä se on niin kuin geneettisesti jo valmiiksi hyvä. Joo. Niin kuin monesti. Joo, ja kyllä muistan itsekin silloin, että kun alkoi itse reenaa, niin no leukoja tuli tietysti tehty, niin se oli käytännössä kaikki, mitä tuli selälle tehty. Joo, niin ei niin kuin tiennyt, että tavallaan tuli jotain ylätaljaakin tehty, mutta sitä luuli jotenkin, että se vedetään hauiksella ja tälleen, kun ei tiennyt. Niin nimenomaan. Niin sitä vetikin ihan käsillä. Mutta sitten saattoi olla tuommoinen geneettinen ongelma, että lapsit alkoi kasvaa no, leuan vedolla sitten kuitenkin. Joo, ja mulla ei. Mutta siis niinku pointtia just mut siis just tolleisiin nopeasti käy, että jos on huonompi lihasryhmä, niin kuin mulla sitten taas rinta oli, niin se oli hirveä homma sitten myöhemmin saada kiinni se. Kun sitten jos olisi tehnyt vähän jotain ehkä, no esim. Mulla oli monta frendiä, ketä pelasi korista, niin osa niistä näytti ihan, että ne kävisi reenaa niin kuin salilla. Kyllä niillä oli niin kuin reittä oli ja oli niin kuin olkapäässä semmoista pyöräyttä. Toki nyt tässä hetkessä ei enää olisi, mutta silloin nuorempana, niin kyllä ne sai sitä lihasmassaa ihan silläkin. Eikä ne tehnyt mitään ihmeellistä. Niin että niinku pointtina just se, että jos sä oot ihan junnu, jos sä liikut ja teet jotain niinku haastavaa ja syöt säännöllisesti, niin et sä tarvi. Mutta sitten kun tulee se tietty ikä, sanotaan, että tuossa on noita jotain junnukisaajia, ketkä alkaa niinku kiinnostaa oikeasti tavoitteellinen treenaaminen, niin sitten se on taas niinku toisen podcastin aihe, että sitten se vaatii jo niinku selkeät suunnitelmat ja niinku omistautumisen siihen, että sä laitat siihen niinku suurimman osan sun ajasta. Just toikin, sanoitko sä 11-12 on sun se, kun oli siinä? Joo. Niin siinäkin, että sä vois siinä muut alkaa panostaa oikein mihinkään niinku kunnolla. Sä oot siinä iässäkin, että et sä nyt oikein ymmärrä, että mitä se panostaminen sit on. Niin kuin kunnolla. Joo. Ja että sä alkaisit syömään jotain plain kanaa ja riisiä, niin onhan sen tankeeta. On joku, se ei olisi oikeasti... Niin kuin, se ei olisi fiksu niin kuin lähtötapa millään mallilla. Niin kuin podaus, ruokavaliohan ne loppupeleissä on hirveän terveellinen. Siis jos puhutaan niin kuin perinteisestä kanariisi puolesta, niin kuin se, pelkästään. Joo, kyllä. Että kyllä se niin kuin vaatisi kaikkea muuta, ja sitten niin kuin palatakseni tähän niin kuin perusjampan ruokavalioon, niin sinnehän aina kuuluu kuitenkin hyvän syöminen, niin sitten käytännössä niin kuin tiedostaa tai opettaa tiedostamaan toista sen, että sun ei varmaan kannata vetää niin kuin, suklaalevyllistä illassa. Yksi nainen laittoi mulle sitä listaa, että joka päivä meni siis joku 3 riviä suklaata. Joo. Sitten mä tajuksin, että tuossa on niin kuin sun kokoiselle naiselle, niin sulla on niin kuin käytännössä yhden aterian kalorit niin siinä. Eihän. Joo, kato. Siitä tuoteselostesta, että onko se miittynyt, että sä vaihtaisit vaikka niinku vaniljajäätelöä mansikoihin. Niin joo, että siinä on 1/3 niistä kaloreista. Kyllä. Tai poppari. Siis tiedätkö, että sä teet itse vähällä rasvalla. Tosi moni tavallaan sitä, että mitä ne syö, ne vaan olettaa. Kun ei tää ole kuin 3 riviä, ettei ole koko levy, niin ei tappaa. Mutta sitten unohdetaan se, että kyllä se 3 riviskin on aika helvetisti tavaraa. Että just niinku ymmärtää sen, että mitä sä syöt, että jos sä syöt tarpeeksi proteiinia. Yksi just tässä yhtä tuttua, kun hän on, hän syö tosi paljon keittoja. Joo. Mutta sitten hän napostelee paljon. Sitten puhuttiin siitä, että paljon pitäisi niinku perusjampaan syödä proteiinia. Sehän oli jotain näitä on suurin piirteet. Että se, että sä saat maksimoitua, että sä saat kaiken hypertrofiasta irti, niin periaatteessa riittäisi niin kuin keskimääräisesti niin kuin 1,5 grammaa per painokilo, siis niin kuin rasvaton. Niin, kyllä. Niin, eli toisin sanoen, jos sulla on helppo, että 2. Niin, se on tosi hyvä, niin kuin, että niin silloin ei jää mitään, mutta sitten jos sä oot ihan tiedätkö harrastelijat, koska 2 grammaa per painokilo, niin se on todelle jollekin ihan sairas määrä. On totta kai. Kyllä siitä täytyy vähän ottaa huomioon sitä, että jos olet vaikka tosi niin kuin laiha kaveri, niin ei sun välttämättä, ja silleen, että ei ole niin kuin sitä lihastakaan juurikaan, aloittelija, esimerkiksi 1,5 grammaa, niin se on ihan hyvä. Niin. Koska se lihas tarttuu anyway.
Kun sä siitä kasvat ja sitten jossain välissä kasvu kuitenkin kaikille hidastuu, niin sitten voidaan niinku taas ja pitää lisätä asioita. Ja kuitenkin, sitten. Jos sä syöt riittävästi esimerkiksi hiilaria, niin se kompensoi sitä vähän kyllä. sitä proteiinin määrää kyllä. siinä. Että esimerkiksi tämä sama ihminen, kun mä sanoin hänelle, että olisi hyvä syödä niin kuin proteiinilähteitä, että no nauta nyt on kallista, mutta jos on varaa, niin syö kanaa. Kala on kallista, mutta jos sitäkin voi syödä ja maitotuotteet, jos pakki kestää. Nimenomaan. Moni pelkää niitäkin. Et se on ihan turhaan demonisoitu niin kuin maitotuotteet, että jos sun pakki kestää, niin. miksi sitä söisi? Niin, jos sulla ei ole mitään ongelmaa, niin siis sehän on oikeasti tosi laadukas proteiini. On. Siis jos... totta kai, jos sä syöt sitä niin kuin joka aterial ihan vitusti, niin joo, ei se ole hyvä. Sitä tarkoitan. Ja sit joillekin se ei sovi dietille. Esimerkiksi offilla, off-seasonilla massakauden, millä sitä nyt haluaa sanoa, niin mä voin syödä aika rajattomasti. Joo. Mutta sitten dietillä mä alan huomaa, kun alkaa olla niinku vähemmän rasvaa, että se ottaa pienen semmoisen nesteurun tuohon päälle. Sitten mä yleensä dietillä mä lopetan ne 6 viikkoa ennen kisoa, mutta se on taas sitten semmoinen, mitä normi ihmisen ei tarvitse miettiä. Niin kuin ei sitä niinku tuu syötyä eikä niin mentyä, paljon. Eikä tuu mentyä niin kireeseen kuntoon. Niin, kyllä. Niin sekin. Että tavallaan et se, ei se näy niinku missään, että sitten vasta kun alkaa olemaan niinku lähellä kisakondista, niin alkaa huomaa, että on siis pieni juttu. Ihan sama, jos sä tiedätkö, yliammut suolaa tai jätät suolan kokonaan pois, huomaat se heti niinku kondiksessa ja kaikessa, mutta eihän peruslaihduttaja huomaa siis tuommoisia niinku peilistä ainakaan. Ja musta tuntuu, että niinku peruslaihduttaja, niin ne syö ihan liian vähän proteiinia, kun tääkin sama kaveri, kun mä sanon, että jos hänen kokoinen, niin olisi hyvä syödä 100 grammaa proteiinia per päivä, niin kuin silleen lyhyt ja oikeasti olisi pieni nainen, niin hän sanoi, että niin, että eli siis yhdessä fileessä kanahan on joku 100 grammaa proteiinia. Sitten mä oon silleen, että Olispa, että siinä yksi file painaa joku 150 grammaa, siis riippuu, että onko sisäfile vai mikä, niin siinä on 20 grammaa, 20-30 grammaa, oikeasti, joo, että niitä pitäisi vetää niin kuin 5. Kyllä niitä saa syödä, jos haluaa niin kuin protskut täyteen, niin kuin just vaikka pelkästään kannattaa, niin kun moni ei niin kuin ymmärrä sitä, että kuinka paljon, jos sulla on vaikka proteiinikin on oikeasti tosi korkea, niin sä oot syömään ihan älyttömän paljon, niin se, että ne pidettäisiin niin kuin, no ajatellaan just joku nainen, ketä tarvii 100 grammaa. Se, että se syö 200 grammaa, se ei saa siitä juurikaan sen enempää hyötyä. Kroppa muuttaa hiilariksi kaiken sen yleisen protskun. Ei se hyödynnä sitä yhtään sen enempää. Mut se menee siihen niin kuin perustoimintoihin vaan. Ja se on vaan ihan helvetisti raaempaa ruoansulatuksella. Koska se proteiinihan on aina joku lihakin, se on kova homma pilkkoa. Mm. Niin sä tavallaan työllistät vaan sitä ja se on taas kaikki pois siitä niin kuin... Ei se hyvä, niin vajan kanssa. Ja siis mä muistan, kun mulla kävi silloin toisinpäin, että söi ihan helvetisti sitä proteiinia, niin sitä on taas, että tulee niin kuin pakki vastaan. Niin, kyllä. Että kyllä. Tulee niitä kuuluisia proteiinipierroja. Joo. Ja sä vittu kaasu. Mutta sehän on just sitä, kun se ei saa pilkottua kaikkeen, siis niin sitähän myös meinauksen vaikuttaa suolistoon, se alkaa vaikuttaa niin kuin kaikkeen ruoan imeltymiseenkin. On. Ja sitten jos sä teet sen päivästä toiseen viikosta, toiseen kuukaudesta toiseen, niin jossain välissä voi olla oikeasti ongelma sen ruoan imeytymisen kanssa, sit saattua ruikuliin niin kuin koko ajan. Niin muistan, että silleen ajattelin, että kyllä tämä täysjyvä on hyvä. Vittu, joka aterialla täysjyvä pastaa tämä näin, niin 5, no ei nyt ihan, mutta 3 kertaa päivässä paskalla ja pelkkää sellaista samannäköistä. Söin puuro kaurahiutalle. Sama putoaa sieltä. Niin kuin... Sitten on ihmettä, että mitkä kun ei paino nouse. Jännä. Joku kuitu tulee vaan samanlaisena ulos. Niin sitten kun vaihtoi sitä... Sitä, että katso vähän, että mikä imeytyy hyvin. Esimerkiksi maitotuotteet imeytyy aika hyvin. Sitten niin kun, no totta kai rasvan määräkin vaikuttaa. Vaikuttaa. Että jos syö hirveästi rasvaa, niin sitten se imeytyy myös hitaammin. Mutta joka tapauksessa, että mä sanon, että vehnäpastaa, mutta riisi ja tuollaisia, mitkä imeytyy hyvin. Oh. Ja joillahan, noihan on taas yksilöllisiä, esimerkiksi joillain voi olla vaaleriisi, että se lyö ihan kauhean pallomahan, että ei, niin kuin, ei toimi, mutta sitten mä voin vetää niin kuin 200 grammaa kuivaa niin kuin riisiä ihan istuelta, ei tunnu missään. Joo. Siis toki se nyt, kyllä se rupeaa niin kuin tuntuu, että on niin kuin syvännyt, että on aika ähky, mutta tavallaan, että siitä ei tule mitään ongelmaa, että se imeytyy hyvin. Ja tunnin päästä mä pystyn, tiedätkö, vatsaan ihan litteenä ja tälleen, että ei tule semmoista turmoitusta. Eli jokaisen kannattaa vähän katsoa, että miten kroppa reagoikin mihinkin ruokiin, koska... Just se, että sä voit tietää, että sulla on ongelma maitotaloustuotteiden kanssa, kun sä kokeilet, katsot, että tuleeko sun ongelmia. Mm.
jos se siikin saattaa kestää jonkin aikaa, niin. Jos sä oot tullut syömättä, tiedätkö, pari vuotta maitotuotteita, niin voi olla, että kun sä vedät sen lasillisen maitoon, niin puh, jos niin. Ei tää sovi mulle, mutta se voi olla, että se on antakaa herkistynyt. Antakaa mahdollisuus, koska se on kuitenkin tänä päivänä, varsinkin kun lihahinta nousee koko ajan, niin ei niin maitotaloustuotteita kannata niin kuin ihan heittää sysään, jos sä vaan pystyt niitä syömään. Niin, kyllä. Ja tästä päästään sitten, niin kun puhuttiin niin kuin painonpudotuksesta, että se on oikeasti niin kuin aika pienistä päätöksistä kiinni perusjampalla, että käytätkö siinä ruuassa majoneesia vai perussalaattikastiketta tai siratsaa esimerkiksi, tai mitä sä syöt hyvää, että syöksä suklaata vai poppareita, että se on niin kuin aika pienistä jutuista kiinni loppupeleissä, mutta sitten kun mennään toiseen suuntaan, että esimerkiksi minä olen ainakin tehnyt silleen jo, että kun syödään, niin sitten on tämä all sea, eikö se, mikä se oli, seafood-dietti, eli näet kaiken, niin syöt sen. Eli et kun sit sä syöt niin paljon, että kun perustaa podari sanoo, että pitää syödä niin paljon kuin pystyy, niin sit sä tosissaan syöt niin paljon kuin pystyy, mutta mitä se oikeasti sitä tarkoittaa, että sä syöt niin paljon, mitä se kroppa vastaanottaa ilman, että tulee turhaa rasvamassaa. Niin. Ja se on aivan eri asia kuin sit taas se, että sä lappaat niin paljon tuon ihan taju pois, sit sä heräät ja sä lappaat taas lisää, taas on taju pois. Joo. Koska sillä sä vaan, eihän se niinku vaan imeydy. Ja kun siinäkin on sit eri, että kun puhutaan ammattilaiskehonrakentajista, kello on sellaisia komponentteja tuolla kropassa, mikä niinku vaikuttaa siihen niinku ruokahaluun, että voi olla, että se imeytyminen huononee, voi olla, että sulla ei ole kovin nälkä, puhutaan vaikka niinku oraalisista hommista, niin se laskee ruokahalu, niin voi olla, että sä oot oikeasti täynnä jo siitä niin kuin perusmäärästä, että sä niin kuin oikeasti joudut taistelemaan sen kanssa, että saat kaiken alas. On, ja noistahan on siis tosi moni esimerkki, eikä tarvitse mennä välttämättä niin kuin ammattilaisiin, niin hirveän nälkä, ihan kädet täristä. Sitten on ihan semmoinen perus, vaikka 100 grammaa riisiä, 200 grammaa kanaa, puolessa välissä, ei vittu, mä en pysty enempää. Joo, ja iso kaveri. Niin kuin, että ei ole mikään iso määrä sillä. Niin, mutta tuossa näkee vaan sen, että just noi komponentit, mistä puhuit, ne vaikuttaa kyllä niin kuin ruokahaluun. Voi tulla siis tommonen. Ihan yhtäkkiä. Että ei niin kuin... Ei niin kuin... Kaikki se on niin yksilöllistä. Sitä niin kuin, kun sitä ei kerrota ja sitä ei ymmärretä. Joku ei. Junnu, 16-vuotias, niin eihän se niin kuin voi tietää tollaista. Ei. Niin, kun on, itsekin on jojoillut silloin jossain vaiheessa, että syödään vittu kaikki, mitä on. Sitten on silleen, että mä oon iso, mä kasvan. Kyllä. Sitten yrittää valehdella. Varsinkin paita päällä siis on niin tosi hyvä fiilis. Sitten yrittää valehdella itselleen tällaisessa hyvässä valossa, niin näkyy vielä vatsapalikat. Sitten niin. Alkaa vähän mennä sellaiseksi, ei nyt selluliittiseksi, mutta sellaiseksi utuseksi. Sitten tajuu jossain vaiheessa, että ei vittu, mä oon läski. Kyllä. Ja sitten taas pudotellaan ja sitten se on sellaista. Kyllä. Tällaista näin. Mutta sitten ihan varsinkin nyt niin kuin just kun puhutaan perusjampoille, niin ei kannata nyt siis tietysti pelkää sitä läskin kertymistä, koska siis totta kai sitä tulee aina, kun ollaan plussakaloreja, niin enemmän tai vähemmän, että ei tarkoita, että pitää olla koko ajan mikään sixpack näkyvissä ja tämmöistä, mutta silleen, että siinä terveen niin kuin rajoilla kuitenkin. Että sitten jos se maha alkaa, tai niin kuin vyötärö on leveämpi kuin vaikka hartiat, sitten aletaan olemaan niin kuin ongelmissa, että pitää semmoisen niin kuin terveen kuvan itsestään peilissä, koska nykyään siis toi minäkuva on monella tosi paha. Siis se on niinku suuntaan ja toiseen, että jos sä kysyt vaikka, että mieheltä, kellä on oikeasti vähän pakkia, joo. Ja niinku puhutaan niinku noista rasvoista, niin tosi moni valehtelee itselleen, että kun se terveen rasvat on keskimäärin 12-20, se on aika iso haarukka, se on tosi iso. Niin sitten on silleen, että no ei mun, tää on varmaan niinku 20 pinnaa, sitten mä katsoin mun frendin, mä oon silleen, että niin siis 35. Niin, et silleen, että se on oikeasti, kun istuu näin, niin se niin. On joo, näin. Joo, mä tiedän, joo. Kun 20 pinnaahan on jo sellainen, että sulle ei päkki enää näy, mutta ei se niin kuin ei se ole mikään roiku. Kumpukaan. Niin. Ja mä aika hyvin mä osaan niitä sillä lailla arvioida. Niin kuin, toki joillain sen, mihin se kertyy enemmän, että joillahan on tosi hauskaasti, että saattaa olla tosi tikku jalat miehillä siis. Hirveä pakki. Joo. Ja sitten taas yläropaska ei ole kauheasti, niin se on niin kuin älytön, että tulee se kuuluisa kaljamaha. Tai sitten just toisinpäin, niin kuin tuolla esimerkiksi, mikä se etunimi on, Stabolis. Joo. Se on ihan sama, mitä se syö, niin sille ei kerry tähän yhtään rasvaa. Joo. Niin se on niinku tosi hämäävä. On silleen, että vielä on hyvässä kondiksessa, mutta sitten voi olla, että kädissä ja jaloissa, niin ne on siis sellaiset, nyt kuulostaa pahalleen siis haukustabolista, vaan niin. Se vaan niinku rasvajakauma on sellainen. Niin, joo, mutta hän on itse mutta hän on itse sanonut, että pullapatonkin mössökädet, että ei näy mitään. Joo.
Ja mulla on esimerkiksi tuo Turengissa on yksi kaveri, kellä kertyy kanssa tähän keskelle. Tulee ihan silleen, että saa niinku kiinnikin tuosta, niinku, en tiedä tosiaan nykyään, mutta yhdessä välissä oli silleen jalat suonilla. No. Ihan niinku, mä kysyin, miten tuo on mahdollista, mutta sitten taas hän oli ollut aikaisemmin siis tosi lihava. Että se on varmaan siis jotenkin, se jakautuu vaan kropassa silleen, että sitten jalkoihin se ei enää tule se rasva millään, mutta tänne jää niinku. Ja kun, sekin on jännä, kun se muuttuu. Mä muistan, kun eka kisadietti, niin sitten se vähän muuttuu, että sitä ei niinku tiettyä paikkaa enää kerännyt. Ja toi viime syksynä oltu kisa, kun mulla on aina jaloissa ollut rasvaa. Joo. Nyt ei yhtään, ne lohkee edelleen siitä. Et se kerääntyy toki tähän näin. Toki siinä on sekin, että sinne on tullut pihvi. No se on ihan totta. Sehän vaikuttaa myös heti, koska mäkin paljon mietin pitkään kahdet ekat kisat, kun mä olin, miksei nämä jalat oikein lohkeen. Sitten mulle coachi sanoi, että ne lohkeet, kun ei siellä ole mitään lohjehtavaa. Hommataan lihasta sinne, ne rupeaa lohkeen. No sitten ne rupesi lohkeen. Ja sen jälkeen ne on ollut sitten siinä, että ne ei ole enää näyttänyt siltä, että niissä olisi läskiä, koska ne ei ollut edes läskiskunnossa silloin. Niissä ei vaan ollut tarpeeksi lihaa, että ne olisi näyttänyt niin kuin siltä, että joo, siellä se, on. Niin. Samahan oli joskus olkapäissäkin, kun ei ollut olkapäitä, niin ei niissä suonia näkynyt, mutta nyt kun ne on, niin nyt ne näkyy. Niin, no sama mulla. Että se vaatii niin kuin, niin. Ja suonekin nyt on tosi yksilöllisiä, että jollahan siis on ihan, mulla on monta frendiä, ketä se reenaa, niillä on käsissä semmoiset suonet, että mä oon LS:ssä nähnytkään. Joo, ja mulla on ollut yli aina toisinpäin, että ei niitä suonia ole oikein ollut ikinä, nyt vasta on. Että jaloissa on letkuja, kyllä, käsissä on letkuja. Että jollain, totta kai se lihas auttaa siihen, kun se alkaa painaa niin pintaa, ja tietysti kun reenaa pitempään, ne kasvaa. Kun ne vaatii enemmän happea ja näin poispäin, niin varsinkin kintuissa. No. Kun se hapen vienti täytyy olla kova, jos teet vaikka pitkää kyykkysettiä tai pitkiä sarjoja muuten. Niin, Mut joo, ruokailu on vielä sellainen lopputulema, jos tästä nyt te Lihaliiton kuuntelijat saitte irti, toivottavasti saitte. Eli te, ketkä voisitte kokea olevanne vielä niin kuin harrastelijatasolla, ei ole niin kuin vakavaa se meno, niin ei se nyt ruoankaan suhteen tarvitse olla niin vakavaa, mutta sellaisia, niin kuin, se on aika pienistä asioista sitten kiinni, että jos te syötte tarpeeksi proteiinia säännöllisesti ja saatte tulosta salilla, niin te teette sitten asiat ihan oikein niin kuin loppupeleissä. Kyllä. Sitten kun haluatte mennä niin kuin taas askeleen pidemmälle, niin sitten alkaa pitää niin kuin miettiä jo tarkemmin, mutta tuolla saattaa mennä siis niin me mennään vuosikin. Niin pitkään, kun päästään helpolla, niin mennään helpolla ja niin ruvetaan sitten vasta vaikeuttaa, kun ei enää helpolla saa tuloksia. Et jos heti tehdään kaikesta tosi vaikeaa, niin sitten se on, siitä on vittumainen nostaa sitten enää mihinkään suuntaan, se vaan vaikeutuu sitten koko ajan. On, nimenomaan pitää olla aina tarkempi ja tarkempi, että se kondis pysyy siistinä. Just ja näin, just tällaista. Ja näistähän voi höpöttää, niin kuin näistä monta tuntia puhuttuu, niin sen takia näistä täytyy mennä vähän pääpiirteittäin vaan, ettei pysty panostamaan välttämättä yhteen makroaineeseen. Siinä on mennä jo se puoli tuntia. Tälle, että ajateltiin tehdä tällainen niin kuin yleiskatsaus siihen, että perusjampalle, myöhemmin sitten vähän kokeneemmalle, sitten ehkä jossain vaiheessa niin kuin eri tällainen makrot, niin kuin, mikä niiden tehtää, miten tärkeää. Ja jossain välissä voi tietysti avaa vähän sitä, että mitä se fitnesskisaajan tai kehonrakennuskisaajan ruokavalio, miltä se näyttää. Että se voi moni kiinnostaa, vaikka ei haluaisi edes kisaa tai tälleen, mutta vähän, että mitä se oikeasti on, koska siitäkin on vaan myyttejä. Ja niitä te syötte vaan niin kuin kuivaa kanaa imeskelette ja välillä raijuustoa pari lusikallista, kun ei se ole ihan niinkään. Ei ole. Mä syön viime dietin lopulla enemmän kuin moni syö offilla. Niin. Kun se on ihan täysin sikki, miten se koostaa ja miten se koko homma on rakentanut off-seasonilla. Ja mulla taas oli toisinpäin, että mä söin saman verran kuin bikinikisajat syö niin dietillä. Että. Mutta just sitä, mitä meinasin, että se on niin ihmisestä kiinni. Että on. Ja no. Mutta hei. Kiitos teille, että jos haluatte, että vastataan podcasteissa teidän kysymyksiin, niin voi laittaa Legion Sponsored Athletes IG-kanavalle kysymyksiä tai suoraan Sairion Sami IG:seen tai Hukkajii mulle IG-viestiä, niin otetaan käsittelyyn. Ja ne on tuossa videon alla, varmaan löytyy molempien IG:t kanssa, niin siellä on helppo laittaa. Jos tulee paljon kysymyksiä, niin tehdään yksi jakso kokonaan niistä, ja jos tulee vähemmän, niin otetaan joku aihe ja sinne loppuun sitten niin paljon kysymyksiä, kun vaan mahtuu. Niin. Kuulostaa hyvältä. Aihe vapaa. Jes, kiitos teille ja palataan astialle.